No niin, moikka vaan kaikki YouTuben katselijat ja tervetuloa seuraamaan mun toista Tube-videotani. Ihan ensiksi halusin kovasti kiittää kaikkia, jotka jaksoitte katsoa mun ensimmäisen esittelyvideon ja erityisesti niitä, jotka annoitte siitä mulle palautetta ja peukkua. Tuossa edellisessä videossa annoin ymmärtää, että mun toinen video tulisi käsittelemään mun hiljattain päättämääni dieettiprojektia, mutta nyt pienistä muuttujista johtuen on päättänyt vaihtaa videon aihetta. Eli Iltalehti tosiaan julkaisi musta perjantaina nettisivuillaan jutun, joka käsitteli mua kehonrakentajana sekä erityisesti muutosta, mitä mä oon 4 vuoden aikana kehon koostumuksessani tehnyt. Ja nyt mä haluaisin tällä videolla vähän kertoa tästä tapauksesta enemmän sekä vähän kertoa, mitä fiiliksiä tää kaikki musta herätti sekä myös ottaa kantaa tuosta seuranneeseen keskusteluun. En olisi kyllä tosiaan osannut lainkaan odottaa noin suurta huomiota tolle jutulle. Elikkä sehän oli hetken aikaa koko Iltalehden sivujen luetuin uutinen sekä pitkän aikaa luetuin urheilu-uutinen. Ja mä muistan, kun menin keskellä työpäivää katsomaan Iltalehden sivuja yhdessä vaiheessa, niin siellä oli tää mun pukkariselfie Donald Trumpin vieressä. Mä en ole ihan varma, missä kaikkialla juttua on huomioitu, mutta ainakin yksi kiinnostava tapaus tuli vastaan. Elikkä toi Jan Sundell, Dr. Buddy, jakoi jutun omalla sivullaan Facebookissa. Postaus ei ollut niinkään positiivinen, vaan hän otti kantaa siihen, että multa varmaan puuttuu jalat, koska niitä ei missään uutisen kuntokuvassa näy. Onneksi sitten tuli hyvin paljon ihmisiä puolustamaan mua ja jakoi muun muassa mun Instagramista sinne kuvia, missä mun jalkalihakseni näkyvät myös. Ja mikä parasta näiden puolustajien joukossa oli muun muassa mun esikuvia, kuten Pekka Kotipohja ja Peter Vilenius. Oli aika mielenkiintoista ja hienoa nähdä heidät siellä puhumassa mun jalkojeni puolesta. Vähän kuitenkin jäi hampaankoloon se, että miksi piti noin negatiivisella asenteella lähteä postausta musta jakamaan tutkimatta yhtään mun taustoja. Kuitenkin tää Dr. Body sitten loppupeleissä seivasi tän väärin käsityksensä jakamalla sitten vielä uuden postauksen Missä on jalat osa 2, jossa hän pahoitteli tätä erehtymistään ja tarjosi mulle vielä julkisesti mahdollisuutta kirjoittaa juttua treenifilosofiasta ja ravitsemuksestani hänen sivuillensa. Lisäksi sain tästä jutusta luonnollisesti hyvin paljon palautetta eri puolilla. Mä en ole lukenut Iltalehden Facebook-sivuja, mutta on kuullut ystäviltä, että sinne on tullut todella paljon kaikkea negatiivista roinakommenttia ja narsistikommenttia ja muuta. Kyllä tiedostin varsin hyvin, että tällaista on odotettavissa ja mä en tosiaan ota tästä palautteesta lainkaan itseeni, sillä mä seison oikeasti tämän rakkaan juttuni takana 100%. Ja mä tiedän itse, että mä oon saavuttanut nämä kaikki tulokseni naturaalisti, kovaa treenaten ja omistautumalla oikeesti. Mulla ei ole mitään, mistä mä voisin pahoittaa mieleni, koska mä tiedän itse, miten mä oon kaikki tulokseni saavuttanut ja mä uskon tähän omaan juttuuni täysillä, sano muut mitä hyvänsä. Mutta mä en ole oikeasti saanut ikinä elämässäni yhdellä kertaa näin paljon positiivista palautetta mun omista tekemisistäni. Siis mä sain oikeesti Facebookissa, Instagramissa, parissa Facebookin saliryhmässä, Snapchatissa yhteensä 100 tykkäyksiä ja positiivisia palautteita ja tsemppiviestejä ja kaikkea. Lisäksi tuli myös ihan hirveästi seuraajia lisää Instagramissa ja Snapchatissa. Oikeesti ihan mielettömästi kiitos kaikille teille noista tsempeistä ja palautteista ja tervetuloa lämpimästi kaikki uudet seuraajat. Mutta täytyy oikeasti sanoa, että oli ihan valehtelematta yhdet mun elämäni epätodellisimmista päivistä toi perjantai ja lauantai. Siis ette oikeasti pysty kuvitella, miltä se tuntuu, kun sä oot ihan täysin nobody, työssäkäyvä salitreenaaja ja yhtäkkiä sun joku appsikuva on Iltalehden jossain hiton etusivuilla ja se herättää noin paljon se juttu huomiota eri puolilla. Tulee noita isoja sun esikuvia puhumaan sun puolesta ja muuta. On vaikea kuvitella, vaikea kuvailla, miten niinku absurdilta ja hienolta toi samalla tuntuu. En olisi ikinä uskonut, kun oikeasti salille lähdin 2013 hoikkana poikana
niin että 4 vuoden päästä mä olisin ensinnäkin tässä kunnossa ja että mun kuntokuvat komeilisi jossain Iltalehden sivuilla ja koko kansan nähtävillä. Ihan mieletöntä. Mutta tässä oli nyt kaikki tältä erää. En keksi enää tähän videoon varmaan enempää sanottavaa. Kiitti, että katsoit tämän videon. Laita ihmeessä mulle peukut, jos lämpesit. Laita kanava tilaukseen ja seuraa myös Instassa ja Snapissa. Moikka!